Ja on paitsi laituri lauantai ja nyt ollaan täällä vapaalla alueella, missä on muun muassa tollainen Champagne in the Sky, eli ravintola 50 metrin korkeudessa. Neljän suoran Antti Ketonen, ootko kokeillut? En ole kokeillut, mutta mä oon elokuussa, olisi tarkoitus mennä. Älä? Joo. Onko korkean paikan kammo ollut koskaan? Tai mitä kammoa? No, on kaikenlaisia kammoja, mutta ei ole korkean paikan kammoa. Joo. Mutta mä menen aina sinne, minne muut ei uskalla. Hyvä. Teillä on tänä kesänä... Sanoit, että kuukaudessa 25 keikkaa. Pysyykö siinä niin kuin oikeasti kartalla, että missä kaupungissa mennään? Niin. No, silleen suurin piirtein, mutta jos sä kysyt, että missä me oltiin tiistaina, niin mä sanon, että en muista kyllä. Mutta kyllä muuten ihan silleen, toki vähille jää yöunet ja tommoset noin, mutta se on kesän niin kuin kuitenkin parasta aikaa tämä keikkailu, niin kyllä me tehdään mahdollisimman paljon. Toki tässä tuli nyt vähän ehkä liikaa haukattua, mutta se rauhoittuu niin paljon elokuun, että ei ole mitään hätää. Niin justi. Mitäs teillä tuli levy, ja sulla tuli myöskin soololevy tuossa välissä. Joo. Mitäs nyt sitten tämä musantekorintamalle kuuluu? No, me laitetaan nyt seuraavaksi kokoelma ulos. Tulee lokakuussa ja sinne tulee yksi uusi biisi nimeltänsä Soittakaa kuurankukkaa. Julkaistaan 16. päivä. Aika hyvä. Joo. Mitäs tänään, varmasti on aika tupa täynnä tuolla, niin sano kolmella sanalla, että mitä neljän suoran tämän DBT:n lauantailta voidaan odottaa. Tarjotaan energinen meininki, neljän suoran taattuja hittejä. Mä uskon, että tulee ihan makeita. Me ollaan 3 vuotta sitten viimeksi oltu DBTL:ssä ja kyllä tätä on odotettu. Nyt räjähtää. Joo, kyllä. Yes. Kyllä. Kiitos. Kiitos.